Joo, se oli siis kansakoulu, koska mä oon sen verran vanha gibbe, että mä olen käynyt kansakoulun, Tapiolan Sepon kouluun. Me oli 3.–4. luokalla sama opettaja, Lea Vannas. Oli varmaan joku 30 silloin ja oli tämmönen hyvin nuorikas ja reipas ja näkää oli niinku kahdenlaisia opettajia, näitä mulkkuja, vanhoja äijä, jotka oli sodan käyneitä ja oli myös mitään pätevyyttä. Meillä muun muassa veisto-opettaja, mutta tämä Lea Vannas oli hyvin, siitä tuli melkein niinku kaveri, se kutsui meidät kyläänkin, se asui tuossa Lennuton kadulla. Ja siellä itse asiassa mä vaan saatan häntä kiittää siitä, kenties tästä jopa mun urastani, koska se antoi meille ystäväni Jari Niinen kanssa perjantai-iltapäivän viimeisen tunnin, joka meillä oli Niisku ja Flini Show. Me saatiin itse viikon aikana keksiä 45 minuuttia ohjelmaa ja sitten perjantai-iltapäivänä mun luokka joutui tai pääsi sitä katsomaan. Tämmöinen, ja mä muistan, kun mä olin sitten nähtävästi jonkinlainen, siinä aikaan hän ei tunnettu ADHD:tä, mutta mä en silloinkaan koulu kiinnostanut juuri ollenkaan, niin mulle tehtiin erilaisia testejä ja Lea Vannas oli sitten lohduttanut mun vanhempia sanomalla, että kyllä Mikko aina pärjää, että jos ei muuta, niin itseään näyttämällä. Ja se jotenkin saattaa aavistaa sitten tämän mun tulevan urakehityksen sillä lailla.